Oh. Mitä? Ei ole väliä kuolla. Sä oot heikko jätkä kyllä. Millä tulit tänne? Enemi vei. Joo. Kiva, että me saatiin piirustuksia aseista. Wow. F2, E2, klinks, klonks, blinks, tinks. Onko se edes kuulunut mitään ääntä? Kuulupa. Paitsi blinks, klonks, klinks, blinks. Aika jännä, että se kuolema siinä pysähtyy tämmöiseen normiseinään. Ei sitä tiedä, ovet kiinni vaan. No onks vasaralla oikeesti spawnata puuta? Voi. Miksi sä ikinä rakentanut majaa? Mä hakkas vaan jotain puuta sille, se rakentui sille. Sitten pää meni vähän outoa asentoon. Siinä oli Eelammo. Tässä vai? Siinä oli siinä vitun ruudun takana. Se tuli siellä sun naaman takaa. Mitä? Se oli minä vaan. Siinä tuli se oikeesti. No sit tulee jotain pääkalloja esiin kun ampuu niitä. Olisiko vaikka niitten pääkalloja? Miksi sä löit mua? Se oli vahinko. Oli. Tuija. Tuli tämmönen voodoo-kalloukkeli. Aika hidasti jo almailusta. Hei, moro vaan. Pöllin sen nukke. Tää vaan koska mä voin. Hei, kuoku! Hyi. Hei, tuolla hei, ei. Meni pois. Ei seikkiä. Se on fysiikassa. Wow. Aika kestävä. Kestävää fysiikkaa. Millä meni? Ai! Mitä sä Mitä tää? Aika jänniä jälkiä maahan tää. Jos mä näen tässä mun silmien verisuonit, kun sä teit. Se tuolle nyt tules. Se tuolle nyt tules. Hei! Hei! Pelastakaa se. Shit. Shit. No, vitun varikset näytti jotain 2D-variksilta. Miksi sä lyöt vitu mua aina? Mä lyön sua aina. Mä olin läpotkin. Mä aina sua lyö! Täälläkin. Täällä pian joku. Toi on aika hieno toi pöytäliina. Tsekkaa. Mä tapaittelin ennen. Niin kun tuut tsekkaan mitään syytty. Miten se pysyy tolleen? Se on vähän likainen. Älä puhu tollasia. Mitä noi on? Mitä helvettiä? Tää makkaroita. Nice! Kato. Missä on sytytysluita se makkaroissa? Koska ne kynttilöitä? Eikö ne on sytytysmakkaroita? Tää on vaikka sun mutsit Ja mä ammuuta hiiri. makkaroita. Se hävis. Hävisten peli. Game over. Joku pelas sillä hiirellä. Miks mä en päässyt sen? Tää näyttää sun piirustukselta. Se on kun sä olit angstinen nuori paska. En mä ollu semmonen ikinä. Patsi aina. En mä tehnyt tommosia koskaan. Et. Ai vittu. Kato tili. Mitä mä teen? Master. Alvas Masters. Eiksä? Mitä noi oli? Seiniä. No. Mikro.
Se katsoo TV:tä. No. Messi. Jee. Sä potkit mun tulilinjalle semmosen vitun propaanitankin. Oltiin kummatkin sitten. Mihkäs sit mennään? Vastaako komentoon kohtaa täällä vieressä? Ei vastaa. Komento tukikohta Excel-akkari toimesta. Mä tulen. Mä tarvin sieluja nopeasti. Ok. Tuhoutuksen. Kai se tappoi itse. Se ei oo mitenkään mahdollista, että mä tuhoisin sen. Miks ne ei tapaa toisiaan? Mä veikkaan, että ne jossain viimeisessä tehtäessä meitä ei tappaa toisensa. Niin oiskin. Paitsi että tää jätkä vois vaan ottaa se ja poseissa sun ne teet. Sit mä olisin sää. Mä voitko.